tilaisuuden ja täällä paikalla pelaajista Jaakko Linnalahti ja Gregor Woods ja sitten kotijoukkueen valmentaja Tapio Nieminen ja Jukka Mantere Vaasasta. Annetaan pelaajia aloittaa ensin kommenteilla. Jaakko, kerro sieltä vierasjoukkueen pelaajan näkemys matsista, ole hyvä. No niin, terve vaan. Peli oli aika lailla sama rataa tällä kaudella aiemminkin. Vähän hävitään tällä kaudella fysiikassa, eli levypallopeli ja sitä kautta sitten vastustaja pääsee tekemään nopeita hyökkäyksiä. Niitä on vaan kyllä paljon treenattu, miten palataan puolustukseen. Ehkä se nyt ei tänään pelin näkynyt. Hyvä vääntö oli, mutta kyllä toi levypallon lukemat, niin siinä se ja sitten toinen vaparit ei päästä haastaa sinne korille ja hakemaan kontaktia. 0/3 vaparit, niin kyllä se on aika surullista. Okay, then Graydon, your comment on the game, please. It was a really good game. We got off to a pretty tough start. They came out ready to play. They played really aggressive. They played really good defense, and we just got to make sure we come out ready to play as well. In the second half, we got to move the ball a little bit better. We knocked down some shots. We got some easy baskets, and we came out with the win. Täällä on paikalla Turun Sanomat ja Kaarenalehti. Lehdistökysymyksiä pelaajille. Yeah, I'd like to ask you, Graydon, about all the missed layups. What can be done about that? I don't know. Just we came out, I guess, a little too aggressive, a little too anxious, maybe, and the ball wasn't falling. But those are normally shots that we're expecting to make, and in the second half they started to go in, so we got to pull away and got a nice lead. So we just got to make sure we make our layups in the first half, in the beginning of the game. Saa kylläkin tehdä kysymyksiä. Ja mä olisin sulta voi kysyä sen, että kun noita voittoja ei ole tullut, miten se pelaajien fiilikseen, pelaajien pelihuumorin ja tähän on vaikuttanut tämän kevään aikana? Joo, no eihän se tietysti hienoa ole ja voittamisestahan tässä pelataan, mutta meillä on ehkä niin edelliskauteen verrattuna Mantsu on tullut Vaasaan ja kuitenkin meillä on niin hyvä meininki siellä, että valmentaja on paljon paikalla ja haastaa meitä paljon ja sillä lailla niin se niin tekemisen meininki on kyllä niin hyvä ja sillä lailla ilmeen. Kyllä tämä vielä ihan hauskaa. Selvä. Päästetään pelaajat suihkuun. Okay, thank you. Ja sitten valmentajien vuoro. Mantsu, Jukka Mantere aloittaa. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Missään muualla en näe sellaista peliä, kun Kaarina pelasi tänään, että ne pelaa 40 minuuttia, ne pistää parhaita pelaajia meidän vastaan. Toisaalta kun me lähdettiin ensimmäisellä puolella tähän peliin, niin me sekoitettiin selvästi, ura oli vakoilu aika selkeästi meidän hyökkäyspeliä, ei niinkään paljon meidän puolustuspeliä. Sain määrättyjä asioita pois. Toisaalta me pelattiin ensimmäisellä 5 minuutin, 6 minuutin jaksolla pelattiin uralta. Kaikki niiden peruspelit pelattiin pois sinne. Sen jälkeen ne tottu siihen pelaamiseen, että mekin tullaan pelaamaan yli. Ja ne osaa niin hyvin ne omat kuvionsa, että ne pelaajat pystyy keskenään pelaamaan kovassakin paineessa. Tätä mä oon odottanut meiltä, että me pystytään 40 minuuttia painaa koko ajan.
Ja sen takia mä jaksan huutaa tuolla kentän laidalla, koska missään muualla me ei voida saada tällaista harjoitusta, jotta nämä pelaajat kehittyisivät. Meidän pitää muistaa, että kaikki nämä pelaajat, ketä meillä pelaa, on pääsääntöisesti kolmosdivarin pelaajia, penkillä istujia, jotka on istunut penkillä pitkiä aikoja, nähnyt hienoja matseja, mutta ei itse päässyt kokemaan. Vaikka tämä Ville, joka oli aloituksessa meillä tämmöinen pitkä, niin Kauhajoen ykkösjoukkueen edes jotain harjoituksia sitä jätkää. Se piti tulla Vaasaan asti korkeakouluun, että siellä ruvettiin treenaamaan. Me ollaan ihan täysin alussa tämän treenaamisen kanssa. Nyt me opetellaan ensin pelaamista, sitten me ruvetaan rakentamaan fysiikkaa sille päälle. Ja toivottavasti siinä päästään eteenpäin ja toivottavasti se säilyy keväällä sillä tavalla, että me ei olla 4 huonomman joukkueessa, vaan päästään sinne niin säilymään, koska ensi vuonna me ollaan silloin kovia. Siellä on tulossa jo ensi vuonna korkeakoulun ykkösivarista ja mestaruudessa on tulossa pelaajia, jotka on nyt ilmoittanut, että he tulee. Minusta on aika kunnioitettava tässä pelissä ja minusta oli hieno pelata uraa vastaan tänään. Me skautattiin aika tarkkaan niitä peliä ja mä koitan opettaa näitä pelaajia siihen, että niin he itse kuin minä skauttaan vastustajan, mitä vastustaja osaa tehdä. Me skautattiin ihan Laineen perusharhautuksesta oikea, vasen, oikea pois. Ja sanottiin, että se tekee aina tämän liikkeen, älä anna sen tehdä. Eikä se tehnyt tänään kertaakaan meitä vastaan. Yritti 2 kertaa tehdä sen. Mutta sitten numero 30, jonka mä tiesin heittäjäksi, niin mä en osannut sanoa pelaajat tarpeeksi syvästi, että tämä jätkä osaa heittää. Sillä ei ole minkälaisia lihaksia, se on pitkä jätkä, 2-metrinen jätkä, joka vaan heittää sieltä korjaa, mutta se vaan heittää sen pallon sisällä. Ja se oli yksi avaimia teidän siinä karkumatkalla just, että tämä 30 heitti. Se oli hieno vaihtoehto. Joo, tässä Matsu teki aika analyysin pelistä ja hyvä näin. Niin mikä me itse on tyytyväinen meidän pelissä on, että meidän niin kun vähemmän pelanneet pelaajat Matias Ahonen, Tuomas Jarhio ja sitten toi Karri Sällylä niin sai kivasti minuutteja ja myös onnistumisia, varsinkin Jake ja sitten toi Matias tuli hienosti kentälle 2-3. Mutta niin kuin Mantsu tässä sanoi, niin he oli selvästi tehnyt kyllä valmistautunut meitä vastaan pelaamaan ja emmekä voida kauheasti sarjataulukkoa katsoa, että me ollaan paljon edellä ketään tässä sarjassa. Tietysti viime aikoina kulkenut pelit ihan kohtuullisesti. Enkä usko, että tuossa mitään tämmöistä aliarvioimista ja muuta, että meillä lähti aika hitaasti toi peli käyntiin, mutta sitten muutamalla tämmöisellä ranilla me saatiin. Ei mitään pitkiä raneja, tosin ollut 12-0 oli suurin, mutta saatiin myös näyttäviä suorituksia, että mun mielestä peli highlights oli sitten tämä Grado Woodsin alley-oop ja mun mielestä vielä isompi highlights oli sen jälkeen, että hän meni Rikun kanssa heittää femmaa näiden junnujen kanssa, että se oli ihan hieno juttu ja osoittaa kavereista paljon, että kuuluu tähän yhteisöön ja haluaa pelata täällä. Ja tästä on niin kuin hieno loppukausi tulossa, että me vaan annettiin tasoitus tuossa alussa vähän liikaa. Nyt epätoivoisesti katsotaan, onko meillä mahdollisuuksia se 4 joukkoon, mutta aika näyttää, että töitä tehdään kovasti ja niin mä olen painottanut jokaisessa näissä lehdistötilaisuudessa ja muualla, että pojat harjoittelee hyvin hyvällä asenteella ja hyviä asioita yleensä tapahtuu silloin, kun tehdään töitä. Ja sitten vielä pressikysymyksiä, että toivottavasti tämä ei kierrä hirveästi. Joo, mä kysyn tuon saman kysymyksen noista noin ohipistetyistä layupeista, että onko sillä asioilla tehtävissä jotakin? No joo, kaikille näillä on tehtävissä jotain. Onko se liian lähellä? Okei. Tietysti näitä tulee myös, mä oon painottanut näitä aika paljon treeneissä ja meille tulee aika paljon myös vastaavia tilanteita treeneissä ja sielläkin niitä missataan. Ja koitan sanoa, että
kaverit ei aina usko sitä, mutta mitä treeneissä tehdään, niin se tulee myös tänne pelikentälle melkein 100%. Niin jos me tehdään vähän löysästi layupit treeneissä, vaikka nopeissa harjoituksissa, transition-harjoituksissa, niin me tehdään todennäköisesti se myös täälläkin pelikentällä. Että kai se Juhani Tamminen jotain tietää, että 95% valmistautuminen on 50% suoritus, ja tähän pitää täysin paikkansa kyllä, että jos me vähän löysätään ja tehdään jotain asioita sinne päin, niin jos täällä näkyy kentällä, että tämä on sen verran kova sarja, että täällä ei vaan kävellä korille ja pistetä tämmöistä puolivaltista leijappia sisään, että tässäkin sarjassa pitää mennä 100% vauhdilla niihin tilanteisiin. Ja se edellyttää sitä, että se tehdään myös harjoituksessa. No niin, tässä kaikki. Kiitos valmentajille, vaasalaisille turvallista kotimatkaa. Kiitos.